Saadaan vähän uutta kissasiekkaa tähänkin. Päivää, reipas herra. Päivää, Karvanen rouva. Lähtisit sä kahville? Mielelläni, mutta kävelsit sä sen kihlasormuksen, jonka mä ostin Ullalle? Sinä oot kyllä viimeisen päälle luotettava ihminen. Niin. Mä toivon, että sä voit aikaa myöten ajatella niin myös minusta. Mulla on siitä vähän huonoja kokemuksia. Se merkitsee mulle todella paljon. Kuule, mitä jos sä lähtisit etukäteen sinne keittiöön, jonka sinä omistat ja jossa Kari asuu? Lähinnä rakkaudella tätä tanssin kutsua ajattelin. Tuntuuko se susta liian väkivaltaiselta? Ei toki, jos me todella ollaan vain ystäviä. No en olisi siitä yhtään niin varma. Olisi se mukava tehdä välillä jotain, mistä tulee hyvälle tuulelle. Sitä mä just en halua. Mutta sen sijaan, voitaisko me molemmat mennä paskalle? Lähdetään ihmeessä. Tullaan. Mitäs, eikö se mies yleensä hae daami muiden pervojen seasta paskomaan? Paitsi silloin, kun kyseessä ei ole treffi. Sä olet aika nenäkästä. Kyllä rouva näyttääkin nyt äkkikastikkeelta. Vaikka ainahan sä näytät perunamuussilta. Eka, tää on liian hieno. Sulla onkin näköjään sukkahousut rivalaiset. Mä en oikein tiennyt, miten pitäisi pukeutua. Ei ainakaan noin. Sä istut sinne toilettiin kuin perhoseen pönttöön. Toi puku, se on niinku takalistasta. Sä näytät myös oikein komealta. Tosin... Ai helvetin! Nyt on parempi. Mitä niin? No niin, lähdetään. Valitettavasti me joudutaan menemään tuolle Stellanssin hevosella, kun mun sonne on just tänä päivänä huollossa. Kuule, herrasmiehen seurassa potkukelkkakin muuttuu limusiiniksi. Tai vaikka Tanja Helenaksi. Tästä tulee hauska ilta. No Ismo-laitella tässä päivää. No, Julia Autio tässä, hei. Mitäs saisi olla? Sulla ei ole mitään asiaa täällä. Tyttö, nyt hiljaa. Mulla olikin sulle asiaa. Eikö sunkin mielestä on vähän outoa, että Kari on raskainen? Miten sä jaksat aina puolustella sitä hullua? Julia, oot sä yhtään ajatellut seurauksia? Miten niin? Ja mitähän se lääkäri mahtaa sanoa? Mietin vaan sitä, että lapsi tulee Karin takalistasta. Miten niin? No, mistään muualta. Niin. Varmaan, että sulla ei käy samalla tavalla. Joo. No yksi mättä paska. Tässä kyljessä ei mitään haittaa. Tää on ihan hyvä ossi paskaa. Ei tästä mitään alennusta anneta. Seis! Kaikesta ne ulkomaalaiset jaksaakin valittaa ja vinkuu alennusta. Mistä sinä haluaisit valittaa? Tanja haluaa palkata tänne jonkun uuden paskiaisen ääräilemään. Eikä se taida oikein ymmärtää sun hienon sokerisia vihjeitä asiasta. Kyllä ei. Joo. No ei todellakaan. Väittää mukaan, että se on huolissaan mun turvekylvystä. Jospa se on oikeassa. Ja höpön. Kysymys on siitä, että mä en halua mitään rähmäkäpälää juomaa tänne mun kaljaa. No sä tiedät itse, että mä en anna kenellekään mun kaljaa. No sun täytyy sanoa Tanjalle suoraan, että tuloa ei voi estää. Totta, Seppo. Mä sanon sille suoraan, että mä palkkaan sen omoni silloin, kun mä sitä itse haluan. Niin se paskaisen. Ei, kun sen sopivan seniorita, niin sitten kun sellainen löytyy. Herrat, ei kun rouva täällä olisi komeita lihaksi. Noin, olkaapa hyvä. Hyvä rouva, se ehkä se väline. Se on siellä ylähyllyllä sen paketin vieressä siellä. Siinä just siinä. Joo, ihan kohta tullaan. Tullaan. Jaha, niin se oli paskaa. Sä joudut maksaa sen takas luotossa. Kiitos. Mä odotan sua makuuhuoneessa. Ai hei. Hyvä Tanja, kun tuli tätä. Mun täytyy puhua sun kanssa sitä omasta. Älä huoli, asia on hoidossa. Täh? Noora on valmis aloittamaan saman tien.